Oho. Mä en meinannutkaan huomata teitä, muksut puksut, kun tää jousipyssyllä ampuminen on niin tarkkuutta vaativaa hommaa. Mun piti käydä vähän ojentamassa Sherwoodin pöhköä sheriffiperiffiä. Ja nyt varmaan nokkelimmat pokkelimmat on jo tajunnut, että tänään mä oon Robin Hood, oikeamielinen varkaiden ruhtinaspuhtinas. Mä ajattelin, että tänään me voitais miettiä sitä, että mitä on oikeudenmukaisuus. Tuntuuko teistä joskus siltä, että tässä maailmassa ei kaikkia paikkia kohdella tasavertaisesti, eikä juttuja jaeta reilusti? Aina on toisella enemmän kuin muilla. Täällä telkkaris voisi olla sellainen juttu, että on olemassa 2 studioa, joista toinen on isompi ja toinen pienempi. Niin minkä takia se toinen saa aina sen isomman studion ja me bobbarit joudutaan olemaan tässä pienessä ja ahtaassa ja vielä minibudjetilla? Sellaisesta tulee tää Bobbis ainakin pahalle tuulelle. Kuole Juhana! Hei! Jos teitä on kohdeltu epäoikeudenmukaisesti, niin tehän voisitte pikkurobbarit siellä kotona ottaa luuripuurit käteen ja soittaa tänne Sherwoodin metsään ja kertoa siitä. Numerohan on tänne tuttu puttu 0700 665 2 dome ja nelkku. Otetaan heti ensimmäinen puhelu. Halo, täällä Robin Hood, varkaiden ruhtinas. Kuka siellä? Halo, palo? No mut hyvä. Tässä odotellessa mä voinkin kertoa teille yhden tarinan. Nimittäin, ei me bobbarit aina siellä ryöstellä ja kuljeta pitkin mantoja, vaan kyllä meilläkin on lepoaikaa. Ja silloin kun me levätään, niin meillä on aikaa miettiä. Ja kun me mietitään, niin me haaveillaan. Ja me haaveillaan yhdestä paikasta. Sen paikan nimi on nimittäin Kreikan meri. Meri Kreikan. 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 No niin. Arvatkaas mitä mulle tuli tossa laulaissa mieleen. Tiedättekö te, ketkä on mun mielestä nykyajan Robin Hoodeja? Terroristit! Mä ajattelin, että me voitais rakentaa tänään pieni paukku. Semmonen muoviräjähde. Ja se syntyy kädenkäänteissä, kun me otetaan tää tarvikkeita ja ruvetaan värkkäämään. Posautetaan vaikka se isomman studio-ohjaaja sieltä Jevon kuuseen, Jouko Pooko. Okei?